Mä oon Pääcoachi ja tämä on ensimmäinen osa uutta Pääcoachi testaa-sarjaa. Tässä sarjassa mä laitan testiin erilaisia asioita, lähtökohtaisesti squash-aiheisia, mutta voi ne totta kai olla ihan mitä vaan. Ja mä kerron niistä testattavista asioista plussat ja miinukset ja tietenkin loppuun sitten vielä tuomion. Jos sä haluat nähdä, kun mä testailen erilaisia juttuja, niin pistähän peukkuu ylöspäin ja laitahan kanava myös tilaukseen, jos et ole vielä sitä tehnyt. Ja muista iskeä myös ilmoitukset päälle, niin et missaa yhtään testaa jaksoa, etkä mitään muutakaan videota. Ja hei, iskepä saman tien kommenttikenttään ehdotuksia siitä, että mitä just sä haluisit nähdä mun testaavan. Ehkä sun toive saattaa jopa toteutua. Mut hei, älä missään nimessä toivo Fortnitea, älä vaan toivo sitä. Koska sehän saattaisi tarkoittaa sitä, että mä joutuisin jopa testaamaan sitä. Tässä ekassa jaksossa mä laitan testiin Squash-liiton tammikuun, helmikuun ja maaliskuun haastelyönnit. Joten nyt ei muuta kuin asiaan. Tässä tulee historian ensimmäinen Pääcoachi testaa. Pääcoachi. No niin, eli isketään testiin Squash-liiton tammi, helmi ja maaliskuun haastelyönnit. Noi haastelyönnit löytyy Squash-liiton kuukauden valmennusvideoilta, Squash-liiton YouTube-kanavalta. Tuolta videon tiedoista löydät linkit noihin videoihin. Kannattaa katsoa nuo videot kokonaisuudessaan, jos haluat saada hyviä treenivinkkejä, mutta jos et jaksa katsoa kokonaan, niin sieltä löytyy myös ajankohdat, joista voit suoraan hypätä niihin haastelyöntien kohtiin. Sieltä pääset sitten katsoa, että millaisista haastelyönneistä on kyse, ja vieläpä naisten maajoukkueen valmentajan Niinimäen Tompan selostamana. Mutta lähdetään hei squash-kentälle laittamaan tammikuun haastelyöntitestiin. Noniin. Nyt on aika laittaa testitilaisuus käyntiin. Otetaan testiin hei tosiaan Squash-liiton tammikuun treenivideon haaste, eli minuutin aikana suoritetut lyönnit syöttöruutuun. Ja mä ajattelin hei vetää tän vasemmalla kädellä. Mun täytyy saada harjoitusta 1000 tilaajan spesiaalia ajatellen, vaikka siihen onkin vielä vähän matkaa, mutta se on hyvä ehtiä harjoitella. Niin mä vedän vasurilla. Lisäksi se palauttaa mut niin sanotusti maan tasolle pilvistä, oikea käsi toimii jo kohtalaisesti, niin mä pystyn ehkä realistisemmin arvioida sitten myös tämän testin plussia ja miinuksia. Mutta tehdään ensin kämmen puolelta minuutin aikana lyönnit syöttöruutuun. Ei muuta kuin testi käyntiin. Ja aika lähtee nyt. Aika! 19 taisi päästä vasemmalla kädellä kämmen puolelta. Menkäähän tesiä kokeilee. Paljon itse saatte kämmen puolelta ja postaakaa kommenttikenttään omia tuloksia. Mut nyt mä viritän kameran rystypuolelle. Otetaan sama testi vielä rystypuolelta. Ei muuta kuin minuutin ajan rystyltä lyöntejä syöttöruutuun. Ja aika lähtee nyt. Ei tainnut ehtiä se 16 tulla, eli 15. Pikkasen heikommin kuin kämmen puolella. Kohtalainen tulos kuitenkin näin vasemmalla kädellä. Mä jätin ton ajastimen tonne taustalle päälle. Hyvä minä. No, ei se haittaa. Kyllä me selvitään. Palataan hetkeksi takas studiolle. Tähän väliin käydään läpi plussia ja miinuksia ja tuomio tälle testille. Noniin, ei muuta kuin studiolle. Noniin, siinä oli tammikuun haastelyönti molemmilta puolilta suoritettuna. Ja videotarkastuksen jälkeenkin kämmeneltä tuli 19 osumaa ja rystyltä 15 kappaletta. Seuraavaksi sitten tammikuun haastelyönnin plussat. Aikaikkuna tekee testaamisesta mielekästä. Minuutti tuntui hyvältä ajalta eikä tuntunut missään nimessä liian pitkältä. Maalialue on selkeä ja riittävän iso. Osumat erottaa hyvin ja lisäksi noin isoon maalialueeseen on jopa mahdollista osua.
Koska maalialue on selvä ja aikamäärä on simppeli, niin tämä testi on helposti toistettavissa ja lisäksi sä pystyt tehdä sen millä tahansa squash-kentällä ja kaiken lisäksi yksin, jos sulla vaan on jonkinlainen ajanottomahdollisuus. Mä yllätyin itse positiivisesti, että mulla meni noinkin hyvin mun omalla niin sanotusti väärällä kädellä, eli tää testi sopii kyllä ihan kaikille, ketkä vaan pikkasenkin pystyy jo takakentälle lyömään sitä palloa. Ja sitten seuraavaksi niitä testin miinuksia. Koska tässä on aikaikkuna, niin sä tarvit tähän jonkinlaisen kellon. Tietysti melkein kaikilla on nykyisin kännykkä aina mukana ja sieltä löytyy hyvät ajanottomahdollisuudet, eli tämä miinus on tosi pieni. Jos sulle ei vielä taito riitä lyödä palloa ollenkaan takakentälle, niin sitten tämä testi on kyllä mahdoton. Eli squash-osaamista pitää kyllä olla jo jonkun verran. Siinä olikin kaikki miinukset ja sitten tulee tuomio. Tämä on loistavan yksinkertainen haastelyönti, jonka voi suorittaa kentällä kuin kentällä, kunhan sulta löytyy vaan se ajanottomahdollisuus. Eli ehdottomasti peukku ylöspäin ja lähtekäähän kaikki heti testaamaan tätä lyöntiä. Ja sitten lähdetään takas kentälle testaamaan helmikuun haastelyöntiä. Noniin, takaisin kentällä mennään testiin numero 2, eli perhonen minuutin aikana kuinka monta lyöntiä. Mä menen edelleen vasemmalla kädellä. Alright, homma käyntiin. Ja aika lähtee nyt. Jos mun laskut piti paikkaansa, se oli 18 suoritusta minuutin aikana. Palataan taas studiolle analysoimaan tätä testiä. Noniin, haastelyönti on suoritettu ja videotarkastuksen jälkeen mä joudun kyllä laittaa mun tulokseksi 21 lyöntiä. Sitten seuraavaksi tämän testin plussiin. Selkeä plussa on se, että tämän testin voi tehdä yksin. Tähän et tarvii ketään muuta kuin sen ajanottomahdollisuuden. Samoin kuin edellisessä haastelyönnissä, niin toi minuutin aikamäärä tekee tästä helposti toistettavan testin. Tää on yksi mun omista suosikki yksinlyöntiharjoitteista. Sitten seuraavaksi niitä miinuksia. Tää on todella vaikea lyönti. Mä tiedän paljon kauan pelanneita kilpapelaajia, jolle tää testi tai haastelyönti tuottaa hankaluuksia. Ja kyllä toi mun vasurilla tekeminen osoitti myös sen, että peräkkäisiä lyöntejä oli tosi vaikea saada monta. Ja sit kun ei tule peräkkäisiä lyöntejä, niin tästä tulee pikkasen tulkinnanvarasta, koska joutuu miettimään, että voidaanko sitä ekaa kädestä heitettävää lyöntiä laskea lyönniksi vai vasta sitä seuraavaa, jolloin se perhonen olisi vähän enemmän jatkuvaa, mikä oikeastaan on koko perhoslyönnin idea. Tämä testi ei valitettavasti sovi kaikille. Pitää olla paljon squash-osaamista, että pystyy perhosta taitavasti naputtelemaan menemään. No, sitten siihen tuomioon. Jos mä ajattelisin tätä vaan itteni kannalta tai kilpapelaajien kannalta, niin mä ehdottomasti nostasin peukun ylöspäin, koska perhonen on yksi mun lemppari yksinlyöntiharjoitteita. Mutta mä haluan ajaa suuren yleisön asiaa ja ihan vaan siitä syystä, että tää on tosi vaikea lyönti eikä valitettavasti vaan sovi kaikille. Mä joudun pistää peukun alaspäin. Mutta siitä huolimatta menkää ihmeessä testaa ja kertokaa omia mietteitä perhoslyönnistä. Mennään vielä testaamaan viimeistä lyöntiä eli maaliskuun haastelyöntiä eli takaisin kentälle. Noniin, sitten testiin vielä Squashliiton maaliskuun haastelyönti eli stoppareita nikkiin 20 yritystä, kuinka monta menee. Mulla on edelleen vasuri käytössä. Okei, lähdetään kokeilemaan. Se on aika lähellä. Mä ehkä laskisin. 10-1. Ei millään mene.
Se on 2. Siellä on 3. 15 ja 3. Kyllä me lasketaan se 16. 19,5 ja viimeinen vielä. 5, jos laskut meni oikein, otetaan vielä videotarkistus. Noniin, ja sitten sama vielä rystypuolelta. 20 lyöntiä, katsotaan jos mä tällä kertaa pysyisin laskuissa mukana. Äsken ei mennyt ihan putkeen, mutta ei se haittaa. 20 lyöntiä, stopparit nikki, tästä lähtee. Kuvaahan se. Kuvaa se. Noniin, 20 lyöntiä, tästä lähtee. No se me lasketaan. 6-1. Ei se täydellinen ollut, mutta sinne päin. 7-2. Joudun alas. Vähän lähtee jaloiksi, vähän etäisyyttä. Noin! 15-3. Yes! 16-4. Pistetään paremmin kämmelemään. Taas 5. Siinä oli viimeinen testi. Mennään takaisin taas studiolle analysoimaan plussat, miinukset ja tuomio tästäkin testistä. Selvä. Nonni, videotarkastuksen jälkeen päätin pysyä alkuperäisissä laskuissa, eli kämmeneltä 5 osumaa ja rystyltä 5 osumaa, vaikka kämmenellä toki tulikin pientä sekoilua laskuissa. Sitten haastelyönnin plussiin. Testi voi suorittaa yksin, siitä tulee ehdottomasti aina plussaa. Toinen plussa tulee siitä, että tähän ei tarvii edes kelloa. Riittää, että osaat laskea 20 ja pitää hetken aikaa mielessä, että kuinka monta kertaa sä oot osunut sinne nikkiin. Plussaa tulee myös siitä, että tämä on helposti toistettavissa. Ja yksi plussa napsahtaa vielä siitä, että tämä testi sopii kyllä käytännössä ihan kaikille. Ja sitten niitä miinuksia. Saattaa tuottaa hankaluuksia muistaa, että kuinka monta kertaa on lyönyt pallon sinne nikkiin. Tietysti hyvä muistisilla ei ole tätä ongelmaa. Tai jos sulla on joku laskemassa ne osuvat sun puolesta. Pieni miinus tulee myös siitä, että toi nikkiin lyöminen on hieman tulkinnanvarasta. Miten me lasketaan se, että mikä se nikkiosuma oikeasti on? Onko se vierivä nikki vai riittääkö, että se on vähän sinne päin? Ja tähän ongelmaan mä myös itse törmäsin tuossa mun testin aikana. Mutta toi nikkiongelma on helppo ratkaista sillä, että viet vaikka A5-kokoisen maalialueen mailan tai 1,5 mailan mitan päähän etuseinästä. Sitten sulla on joku konkreettinen alue, mihin tähdätä ja helppo laskea myös, kuinka paljon 20 lyönnistä sinne niitä osuvia napsahtelee. Sitten mennään tuomioon. Tämä on loistava ja yksinkertainen testi stoppareihin. Ja kun tuo nikkiin lyömisenkin ongelma ratkeaa maalialueella, niin eihän tätä voi muuta kuin suositella. Eli nyt te pelikamat kassiin ja ei muuta kuin saman tien testaamaan. Kiitoksia, että katoit ensimmäisen Pääcoachin testaa-jakson loppuun asti. Nyt olisi kiva kuulla teiltä risuja ja ruusuja tästä jaksosta. Ja tietenkin myös niitä ehdotuksia siitä, että mitä te haluaisitte nähdä mun tulevaisuudessa testaavan. Jos tykkäsit, niin muista laittaa peukkuu ylöspäin ja käy myös tilaamassa kanava, jos et sitä vielä ole tehnyt. Nyt ei muuta kuin kiitos ja näkemiin.